Eikö se ollut max HP-ukkoja? Tuossa oli nekki, missä oli 5 max HP. En mä oo max HP:tä vielä annut tässä multiklassissa ollenkaan. Okei. Laitan notski. Tai ilman multiklassia en oo alkanut. Sitä HP-puintia pelejä. Damakia. Et vittu tussi. No, mustia kirvesmörköjä, archereita. Kyllä se siitä tulee. Vaki. Mä tuun. Ei vittu. Ei sulla ei heitto. Ei, mä heitin ohi sen. Jopa Auki vaan. Juu, auki vaan. Rokua saattaa sitten lisätä. Jos olisi kova äijä, niin se tulisi vaan tuohon, mutta se Niin kyllä tulisi. kuolis. Sä kyllä kuolis siinä. Nyt tulee. Rokua jäi. Se on yksi. Mage jäi. No ne kuuli kaikki. Mä oon kans tässä. Mun pitää flanket. Mä otan Magic Resist potiani. Mä oon milli. Mä kuolin rupturen tänne alas. Sain Rokuen tapettua kuin. Kuolit. Äläkää missään. Pysy oikealla. Vittu se vakaa. Vittu, et oli lähellä. Kuoli. Nyt mun ruumisäkkiä siinä alas. Tuosta Vittu ovesta. Smegbertti, vittu Spider Mummi. Vittu se on vittu! Oi druidi! Oikein meni niin druidi! Pölö. Täällä! Druidi! Meni tää takana taas! Vitti, druide Dave otti stabiin Niin persereikiä. sä osuit siihen, no niin. Joo, se kuoli siihen. Otetaanpa tää Feari vaan ihan raossa. Toi Rogue meni vasemmalle. Barbaria mut Silleen päähän. sattu. Mä oon milli. Mä oon kuollut. Mä oon nolla. Oho. Mitä vittu, ota backi. 2 on kuollut. You can do it, bro. Siinä on- siinä on- pre-firea se. Ei, kun mä yritin pre-firea sitä. Siinä on heti alt. Täällähän nää onkin. Onko sä, et oo vissiin lähellä läkään? En ihan heti juoksen tästä ylhäältä, tuun ovesta läpi. Archeri ampuu tuonne Mä oon kauas. lähellä. No siinähän nää. Joo, se kuuli siihen. Siellä on vihu, joo. Ne luovutti vittu. Täällä on nyrkeillä tuota säätä. Ihan luovuttu. Siis? Ei. Eipä mitään. Tämä... Ja peittää niitä tänne vaan. Eikö tämä oli third party mihin mä menin?
Mä autan sua, veli. Vähän vitun lovi. Sieltä meinas tulla aika joink-shotti tuolta. Joo. Hui! Onneksi on Ettei potion osuus suggeri. tuu. Vittu, että tää lähtee. Tuo pistää tuota maailmanhittaa tässä pelliä mun päälle vähän Niin, tuo veli. pistää. Onko täällä hiiliä tällä ei? Tulee Ja sua toi. vastaan. Tappoi itsensä omaa spelliin, vitun idiootti! Niin näkee. Se käytti... Aivan. Joo. Ovikin rikki vaan. Juu. Joo. Laipa se mouse 2 tuohon oveen oikeesti. Mitä? Ne on joo, vittu ne on kaukana. Ei, joku ne on tän takana. Lizardi täällä alhaalla. Juu. Täällä kaiken maailman aggrat. Kuoli tuohon vittu. North East East. Sulla on ötökkä perseessä. Täältä tuli vihu sisään justiinsa. Takana. Kaikki buffit päälle, niillä on bovit sun muut. Otetaanko se tässä tää? Vissi otetaan. Ei, mä oon vielä kiinni. En mä oo kommitannut. No, otetaanko? Tää on pärrymies. Meillä meni buffit jo. Meni juu. Täältä tulee Chain Chain lightning. Ei vittu, mä oon ihan paskana jo. Joo. Onko siellä se ovi auki? Oo. Mitä vittua nämä pärryy näin? Ei vittu Magic Missillä tappu. No on ollut loistavia video. Ne kuul... Voit. Onneksi mä sen magee sain vietyä vittuun teidän luolta, ne saatte keskittyä noihin ihan rauhassa.
Ihan sä luulit kerkeänsä. Tapoin sitten molemmat, että tähän kelpaakin kuolla. Jaha. Se kävi nostaan kaveriksi täältä. Siinähän se on. Joo. Tulee. Aika Aukee, pitkä tuo. aukee. Ammuttu päähän. Franziska niskaan, mä lähden. Vittu! Oh no, sä jäät ton oven takaa. Varo rikosta. Tapoin sen. Hyvä. Ei siihen Mä päälle. oon aivan paskana. Älä, Tuolla- jätetään tuo ovi auki. Annetaan olla. No, tuolla on nyt yksi äijä vaan jäljellä Joo. kattelee. Hetkinen. Kaksihan täällä on. Joo, 2 miestä. Tai kun ihan vittu third party sitten. On nyt koko ajan vittu ollutkin. Ne fightaa täällä. Mä sitten menen sisälle apinan raivolle. Ai jaa. Oottaa. Vielä hiilaa. Kuoli fighteri. Hyvä. Hiilansa samalla. Lähti hänepät suippaa tuossa vitun nokkahuilusta. Haluaisitko oikeesti lähteä sen perään? Kyllä minä menen. Jeesus, et on kaveri kaukana. Sillä mä vähän meinasin. Jätikö se shrine? Kuol. Tässä on sulle shrineista. Taitaa tulla. Näkyy. Joo, tuli yli on. Yksi Muistakaa yli. pulata tänne Mä oon huoneeseen. laatikon takana sit. Mun pitää varmaan tuo pardi tappaa taas. Taas takaraivoa, mutta yhtä. Ottaa. Jaa, teko hyökkäätte sinne päälle. Pullatkaa taaksepäin. No joo. Bardi kuoli. Otan irti. Otan irti. Pullat takaisin. Joo. Lähde nahkis. Tänne. Meidän piti pullani tänne. Francesca osut. Ei vittu. Yksi jäi. Mä annan teille kaiken tilaa mitä tarvit, hyvä. Kuoli. Hyvä. Nuotio tulee. Mutta mä en pääse tekemään mitään. Noniin. Okei. Ei vittu Yli. nokkes. Se kuoli. Wizardi jäi. Hiilaan. Fighteri. Hiilaan. Eikö toi se rokue? Aika paljon teki damaa. No huono. Voikohan ne nähdä mua tähän? Mä hiilailen. Ne luuttii sitä Wizardia. No, ees. Ei vittu, ovi meni kiinni. Mä avaan. Tapo yhden! Avaa! Avaan. Tuu jos pääst. Ei vittu. Mä oon ihan... Vois estä, mä oon nopeampi. Ei vittu. Et oo! Tapoin kaikki! Okei, hyvä. Huhhuh. Hyvä kun sä pistit sen oven kiinni. Buongiorno! Vittu lähti puupsilta henki vittu.